Missä sä oot ollut? Poliisiasemalla. Ai, pöllit sä jonkun pyykit pesulasta vai? Tunnustan. Minä se olen. Meillä on syytä epäillä, että tässä autossa on kuljetettu vaarallista huumausainetta suuria määriä. Tunnustan. Minä se olen. Vaarallista huumausainetta suuria määriä. Mutta kun mä en ole tehnyt yhtään mitään. Vaarallista huumausainetta suuria määriä. Tunnustan.